hyvää huomenta retardin matkalaiset. Saiko näyttää tänään aamuna kaupungilta? Matkakohde Kambodža. Nyt menti. Kambodžan tullessa sä et voi olla huomaamatta kaikkia niitä kasinoita, tyhjänä olevia kasinoita, mitä sinne on rakennettu. Ne ottaa siis tulevaisuutta. Sitä, että Kambodžan turismi alkaa boomaamaan aivan täysin. Ne on ihan kiinalaisia ja vietnamilaisia varten, siellä sen gamblet. Kyllä huomaa, että Kambodžaan ollaan tultu nyt. Mestat alkaa sen verran transistuneita näyttää ja tämmönen perus Kambodžan meininki. 3 tunnin päästä Phnom Penhissä, siitä 5 tuntia Sinakoville ja sitten ollaan toivottavasti lautassa menemässä kohti Khorogmia. Jännittää. Moro, se on Ritari täällä. Miten teillä menee? Mulla menee aivan helvetin hyvin. Pitkä matka takana, mutta kyllä se aina kannattaa. Minä voin sanoa sen teille. Naukkailen tässä $0.5 bissejä. Nyt on nokka kohti Khorogmia. Aivan uskomaton fiilis. Tää on ihan sairasta, miten paljon 6 kuukaudessa vai 7 kuukaudessa tää mesta on voinut vaihtua. Rakennetaan jatkuvasti uutta, siis ihan kauhean määrä uusia mestoja. Jotakin mestoja lopettaa. Ihan hullua. Mäkö edelleen yhtä hukassa täällä kuin viime kerralla. Tervetuloa siis Khorogmille. Khorogmi, niin sanottu Party Island of Cambodia. Kaverit, hei, tää mesta on muuttunut. Mä olin vuosi sitten täällä. Silloin täällä ei ollut skootterita, silloin täällä ei ollut pyöriä, silloin täällä ei ollut tietä, joka tuolla takana näkyy. Eli kaiken näköistä hurjaa on sattunut ja tapahtunut. Tiettäkö mitä? Venen alkusokerauksen jälkeen. Nyt alkaa elämä taas loistaa, siis eilinen oli semmi tuskaa jopa. Se on jännä huomata, miten erilaiset vibaat tästä paikasta tulee, kun tänne tulee täytänä looserina verrattuna siihen, että missä tilanteessa meikä nyt on tällä hetkellä. Vietin eilen yön 6 henkilön dormissa, jossa niinku ei ole hyttysverkkoja, jossa on tuulettimet kaikille, mutta siis se on niinku ilma ei kierrä ollenkaan. Niin 30 astetta sisällä silleen, että siellä vaan hikoaa koko yön silleen ja maksaa siitä femman. Verrattuna sitten tähän, tämä on paikallisten tyyppien pitämä tämmönen guest house, jossa saat oman huoneen, oman WC:n ja vielä nettiyhteyden, toisin kuin tuolla äskeisessä paikassa, niin $8, eli $3 lisää. Vuosi sitten ei olisi tullut kuulonkaan, mutta näistä ihmiset muuttuu ja asiat muuttuu. Rahatilanteet muuttuu. Aivan jäätävä kiitos 1000 tilaajasta. Meikä Despacito-koveri on Sinä olet magneetti ja minä. Tehnyt meikäläistä Suomen Justin Bieberin. Tuntuu uskomattomalta olla Belieberi. Nyt meikä elektroniikkalaitteet lataukseen, koska dormissa se ei onnistunut, joten ei muuta kuin Ritari cut up his out ja palataanpa jossain muualla.
yksi juttu, mitä en myöskään tajunnut tuosta dormista, että meikä ei tosissaan pysty, aika mahdoton olla dormissa, jos ei pysty ladata sun laitteita ja muutenkin siis silleen, jos sulla on monen tonnin eestä tavaraa, mitä varastaa, niin meet sitten kaikista sketseempään dormiin, jossa niinku esim. Tämmönen saattaa lähteä aivan tuosta noin vain käsistä. Sitten pystyy jättää sitä lataamaan, etkä mihinkä, joten näin laitetaan DJ:n tämän systeemin lataukseen. Ja nyt se lataa. On se elämä rankkaa. Näkö sitä on kasvanut hieno helma.